niin, terve taas ihmiset! Meikäläinen on Kuutti ja näin kesän alun kunniaksi tulin ilmoittamaan teille Kuutin kuteiden kesäalesta! Jälleen on erittäin hyvä aika ostaa fanituotteita mun merchikaupastani Kuutin kuteista! Torstaista 27. päivä viiva sunnuntai 35. saatte kaikista ostamistanne tuotteista -20%. Kiinnosti sitten jääfysiikka muki, varoituskäppi tai logo huppari, jälleen kaikki alennettuun hintaan. Lisäksi kesäalen kunniaksi launchaa jälleen 2 uutta designia. Ja tällä kertaa juhlistetaankin 2 hyvin suosittua sarjaa meikäläisen kanavalla. Ja niistä ensimmäinen... Aseet käteen, perhe kallis. Nyt voit ostaa itsellesi virallisia Kuutti Koston aika-fanituotteita. Worms-videoista tuttu lausahdus pääsi nyt omaan designiinsa, ja tätä saa luonnollisesti paitoina, huppareina, mukeina, laukkuina, hattuina ja vaikka minä muuna. Jos siis oot tykännyt mun ja mun kavereiden Worms-videoista, niin paras tapa tukea on näiden tuotteiden ostaminen. Elikkä ei muuta kuin osta... Hetkinen. Joku yrittää tulla läpi. Kuka hemmetti tänne nyt hakkeroituu siis? Voi. Hei kaikki! Se ollaan minä vain, Reiskarommiturpa, rommirouskujen kapteeni. Tulen tänne tänään kertoakseni hienoja uutisia kaikille miehistöni uskollisille ihailijoille. Nyt voit tukea rommirouskujen toimintaa virallisilla rommirousku-fanituotteilla! Nyt voit ostaa itsellesi rommirouskujen logolla varustetun paidan, hupparin, hatun ja tietysti myös mokin, josta voi ryyppäillä muitakin juomia kuin rommia ja krogia, vaikka soveltuu varmasti erinomaisesti noihinkin juomiin. Menkää siis kaikki käymään Kuutin kuteiden kesäalessa! Ja osta omat rommirouskutuotteesi jo tänään! Kiitos! Tosiaan. Alennus loppuu sunnuntaina 35. Elikkä nyt vaan ostamaan, jos on joskus harkinnut hankkinansa meikän tuotteita. Kaikki siis -20%, mukaan lukien Koston aika ja rommirouskudesignit. Linkki kauppaan löytyy videon kuvauksesta ja pinnatusta kommentista. Meikäläinen on Kuutti ja me palataan ensi kerralla. Hey!